Päivät 29 ja 30. Hei, minä olen Eija, taustalla on tuttu tunne. Tervetuloa seuraamaan kirjoitushaasteen kahta viimeistä päivää. Aivan käsittämättömältä tuntuu, että olemme jo tässä vaiheessa projektia, tosin se jatkuu tästä eteenpäin. Kohta kuulet lisää kuinka. Päivänä 29 aloitat koko muotoilun jäsennyksen tarkistamisen. Nyt ei ole aika kuitenkaan editoinnille ja hionnalle. Luomalla muotoilun jäsennyksen olet tehnyt muokkauksesta paljon helpompaa itsellesi. Voit muokata jäsennystä niin paljon kuin on tarpeen hienosäätääksesi tarinaasi. Ja olet käytännössä poistanut tarpeen tarkistaa itse käsikirjoitusta kokonaan myöhemmin. Jos kirjoitat ensimmäistä kirjaasi ja tositarkoituksella, voit tässä vaiheessa kysyä arviota luonnoksen rakenteesta esimerkiksi kirjoittajakouluttajalta tai turvalliseksi kokemaltasi kriitikolta. Ihan keneltä tahansa kissankumminkaimalta ei kannata lähteä kysymään, ettei jää projekti kesken. Tähän samaan videoon huomisen päivän eli päivän 30 tehtävä. Onneksi olkoon, kuljit pitkän ja kivisen matkan, teit parhaasi ja se on palkitsemisen arvoista. Juhlista tätä onnistumista vaikkapa kakkukahveilla. Kaikki ei kuitenkaan lopu tähän, vaan on jatkotoimien aika. Miten tästä eteenpäin? Jos nyt kaipaat lepopäivää tai vaikka viikon taukoa, ota se. Sen jälkeen ala kirjoittaa. Kirjoita, kirjoita ja kirjoita, kunnes tarinasi on saanut sanallisen muodon. Tähän kannattanee varata ainakin 90 päivää, 3 kuukautta tai vaikka 3 vuotta. Ei ole ala- eikä ylärajaa. Etene omaan tahtiin. Jos jonakin päivänä jokin kohta ei kulje, ei hätää, kirjoita sellaista kohtaa, missä sanat virtaavat vuolaammin. Mutta itse menen tänään, tänä haastejakson viimeisenä päivänä. Ensin pari rohkaisun sanaa sinulle. Hae inspiraatiota tai kirjoituksen viimeistelytaitoja kirjoittajille suunnatuilta kursseilta. Niitä järjestetään Suomessa paljon ja eri teemoilla. Niin haen minäkin. Ethän ikinä luovuta. Me ei luovuteta. Useita tarinoita voi olla kesken. Jatkat sitä, mikä milloinkin sytyttää. Jos vielä mietit, mistä kirjoittaisit, niin muista, että sinunkin elämäsi on ihmeellinen. Ota sieltä tapahtuma tai kokonainen tarina ja lähde liikkeelle siitä. Entä oma projektini? Tämä raporttivideoiden teko on lisännyt vaikeusastetta paljon ja on vienyt ihan älyttömästi aikaa. Ja se aika on ollut pois kirjoittamiselta. Kuten olette ehkä huomanneet, tunnustan, ettei näitä joka päivä ole tullut, vaan jo aluksi joka toinen päivä tuli tehtyä 2 edellisen päivän video. Hyvä puoli on ollut se, että on ainakin tullut harjoitusta ja videoiden tekoihin, eli olen oppinut muutamia asioita tästäkin puolesta haasteen aikana. Ehkä niin oli tarkoituskin. Ja kirjalliseen tuotokseeni kommentoin tämän verran. Tulen jäljessä aikataulusta. Menee ehkä viikko vielä luonnoksen kanssa. Ainakin se viikko. Kakkukahvipalkkion sen sijaan toteutan jo tänään, viikon kuluttua uudelleen. Siitä en luovu. Lupaan 2 asiaa. Kirjoitan kokoon tämän tarinan. Tämän tarinan, mitä nyt olen luonnostanut tässä projektina. Itse asiassa siihen on ihan henkilökohtainen suht hyvä suhde sillä tavalla, että kyllä se nyt sieltä tulee. Ja toiseksi lupaan julkaista syksyllä erään jännitystarinan minivideoina tänne YouTubeen. Tosin muualla kuin tämän firman alla, eli muulla kuin tuttu tunnen nimellä. Kerron senkin tällä kanavalla kyllä syksyllä 2025, eli voit ottaa kanavan seurantaan tai tämän soittolistan seurantaan, niin lisään tiedot sitten tähän. Ja ennen kaikkea hyvä me. Kiitos, että olet ollut matkaseurana tässä projektissa. Ilman tätä en ehkä olisi tätäkään kokonaisuutta kursinut kasaan. Kirjoittaminen tekee hyvää kaikille. Ja kirjoitusintoa sinullekin. Kuulemisiin. Niin, jälkisanat vielä. Jos olet nyt saanut luonnoksen valmiiksi
tai kirjasi valmiiksi, vinkkaappa siitä tuonne kommenttikenttään. Kiitos.